Moi, ihan perus. Mä olen maailmassa Fat Gavis aina myöhässä. Tää on meitsi päivä. Tätä me tehdään mun päivän aikana. Aina väliin. Kaiken Jan näköistä. Simons Hall. Joo, kahvia. Ja hiisas. Eli semmosen ehkä tästä juuri. Se on Räsänen Ripulin Diary. Päivätellä teidän Jan Simonsin eli junan käyntiin silleen, että ehkä te jotenkin katsotaan, mitä lapset haluu syödä. Sitten mitä itse tekee. Sitten ei oikeastaan mitään muuta. Sitten ne kouluu, tarhaa. Sitten jos yrittää pitää itsestään jotain huolta, niin sitten se on friendien kanssa pelaa koriste luulee, että on Allen Iversa ja käyntää verkkoon asti hyppäämällä. Sitten siellä räkkää itsensä vähän aikaa, sitten duunaa kaiken näköistä, yrittää vähän riimeä. Käy hoitaa, jos jotain kuvausjuttuja, jotain haastasjuttuja. Näkee musafrendejä, näkee frendejä ylipäätään. Eli harrastusaikaa sit onkin. Niin päivin milloin meitsi hakee, niin sit mä haen skidit ja sit mä menen tekee ruokaa ja sit onkin niitten harrastuksia. Ilta siis on joku musaa tai himas hengaamista. Me ollaan mennyt nyt näkee semmos mimmiä kuin Jana Sinner. Se on venäläinen malli, Instagram joku tähti. I don't know. Frendi, joka ottaa kuvia, niin halus ottaa siitä kuvia ja totta kai ihan tietysti linssiluuden mä menen silleen, että hei, hola, mi amor. Mä otan sen pari kuvaa ja sit vokotan niitä tuon netissä ja silleen, että mä oon kova äijä, mutta näetkö sitä mun mieltä? Venäjän tuulaisia. Hengi on hommissa. Hommissa. Mä teen sitä, että mä menen pelaa pöytälätkää nuorten kanssa. Ja toivon, että ne seuraa kaikki janaa. Instagramissa. Sitä mä toivon. Moi! Meidän päivä jatkuu. Me tultiin käymään, niin kuin näkyy, messukeskuksessa Reaktorissa. Mä oon ollut jopa täällä joskus hommissa silloin, kun tää oli missä tää oli? Tää oli Kateenoka Reaktori. Ja omalla messukeskuksessakin. Muka tehnyt töitä. Mennään viihdyttää nuoria. Viedään pöytälätkissä. Mä menen pelaa pöytälätkissä tai junnuun vastaan, joka väittää, että se on parempi kuin Young Sinner. Ja tulee dumpi, kun 8 on. Ja ehkä voi olla niin, että pyydettiin, että me tullaan
Voisi huomenkin pelaa pöytälätkää, se on niin tiettyä. Muistakaa nuo, kaikki näkeminen on hyvä. Rakastakaa toisen. Young Simmons Home. Peace. Joo, joo, täältä. Young Simmons Home.